music. I need a melody. So here's a melody. Can you feel the music and the melody? I can feel it moving through my whole body.
And after being stuck in Diamond for like 150 games, I decided to make a Smurf account. But that got boring after 20 games, so I just decided to hit double up Diamond and then just throw in the towel for this set.
magical, demonic doll will make you his bitch. You won't ever grow up, so if you know you die. And these were the last two games before hitting Diamond. Skipperi 17 kallon, että... Vittu, mikä nimi? Mä en enää ikinä yritä voittaa alussa. En mä eikä... Tää oli aivan vitun farsi. Mä kusin vaan vittu koko peliin varmaan sillä, että mä yritin voittaa. Vittu, toi on tyhmän näköinen toi Little Legend. Niin joo, kyllä on vittu käärin näköinen. Saat sen juume auki, menti Ice Vertigoon, vittu. Näin se on. Ku siis... Mä tykkään, että mä... Siis meillä on varmaan ikinä ollut näin paljon HP:tä, mutta... Siis kun mä yritän voittaa alussa, mut kun mä en pärjää kenellekään, mulla on paska ekonomia, mun baari on näköjään ihan vitun persestä. Joka mun baari näkyy vaan tuolla, vittu. Kaikki meni päin vittua, petsi mun... Kaikki meni mun kannustamaan, vittu. Mua on pakko varmaan vittu slowrollu tossa se eskalle, kun viekö vittu. Voi vittu, annahan, voi helvetti, mä oon aina vihannut tätä peliä tietysti. No, tää on ihan vitu nähvitty peli. Tosta se Little Legendia vittu. Hirveen näkee. Miks sä vapaaehtoisesti käyttäisit tota Among Us? Tuntuuko tollanen vitu persin nämä outplaysa vittu. Jos tää ei oo nel outplaysa, niin vittu mä ollaan hyvin. Meillä on vittu 15 HP varmaan susissa. Titeltä sait. Kun sillä oli kuin hanska sieltä vitun kärvysydestä. Oh. Elää teen noin vittu. Paljon se meillä on näkö me eksekutella. Siis jos me päästään pistelle tästä. No, 2 HP. Ihan vitun free elo. En ikinä nähdä nää ilmasta eloa, että... Olikaa aska. Mä tapaan ensimmäisen uniten tällä kampatilla. Oot sä ylpeämmästi? Mäkin. Eiku en mä oikeesti. Millä ruvetaan yrittämään mun? Mä oikein tiedä, ehkä sen ens setissä. Mä joo vittu. Hyvästi elämme.
Right, shorty, what to do? Got a bad bitch on me, I'ma leave with you. If I woke up in a party, motherfuckers better move. If a motherfucker try me, I'ma put him on the news. Goddamn, I don't want no fucking bitch. Cause I came in the club, I don't want a fake. Watch out, motherfucker, cause I'm looking for a lick. Goddamn, it's on my wrist, brass knuckles on my fist. I'm slapping motherfuckers in the face in the pit. Might hit him in the head, I got 100 in a clip. Wait, little bitch, don't want that. I'ma put a blade through his chest like a thug. Lay down, this chopper gon' have a run in. I'm fucking on this bitch, motherfucker, and hey. Come in, got a bad little bitch in the crib, bitch, you up to something. I'ma walk up in this bitch, I don't care if they tell me come in. Cause I came in this bitch, and I'm looking for a body. Wait, I feel like murder is a motherfucker. And I'm coming off the top, feeling like I'm Jeff Hardy. I'm pulling on the dance floor, broke up to the party. Put on my shirt from the vent, get out. I'm in the face, my boo nuts, don't get off. Heads up, I'm getting fed up. Pull up with the gun in my head up, bitch. Говори, Ваня. Ты это мне сказал? Да, это тебе хуй. Выйди нахуй из комнаты, отсюда, долбоёб. Niin, tässä Copperfield myös kyllä paskaa aivan vitusti. Okei, voita ihan saatanasti. Mä heitän ton jaksen tuolle toiselle siniselle. Mä voitin ihan saatanasti. Paljon nämä ei vittu. Okei. Oho! Se on sairaspää. Miten mä etten, mutta mä haluan sitten levelin sitä varten, että mä voittaisin vaan oikeesti. Stack. Defender ja kautta. Kattee vaan vittu panaa sen verran kovaa. Oh. Sassu vaan kaikki vittu. Vappelis onneks tulee ekalla rallalla, kun sitä ei pellai. Mä en oo sun vittu mitään. Sä vittu kaks Leonaa back. Mä miten mä hittain kaiken. Kato mun itee meitä. Ne on literally bestin salotti vittu kaikilla käytännössä. Viikotaput. Haluat sä täyvä itemmin vai TG vai haluat sä vaan 5 kulta? 5 kulta mä yritän vaan saa sitä vitun taliehi. Aani vitun XD momentti. Alistar ja mä en osta sitä. Sitten mä otan nimittäin massiivisen L-nältä. Yks alistar. No. Mä asun... Laatan. Oppi taks mä nousin tulevissa. Mä tullaan vaat lörttiä vastaan. Tapaat siis. Mitä? Okei, okay, tää duellisti vaan raiskaan. Mitä sekään sinne taputtaa vasta, mä vaan nussin tän vittu. Ei kun. Joo, voitan näitä. Tähän näistä laittaa vaan Leona kentälle. Ja toivoa, että se vittu ultaa mun Alistar. Mä oon tottanut tuota CD vittu, kyllä mä voitan. Mä haluaisin sanoa, tai en tiedä kyllä olisin, kun mä oon voittanut. Tarkoitin D-klavin. Mä otan Janna, mä otan Appeli yks. Kyllä. Okay. Voi vittu! Ootko vittu tosis, mitä sä haluut? Vittu BF. Mitä sä haluut? Ei mitään. Ei vittu. Eeeh!